Tänään täällä eduskunnassa äänestettiin alkoholilaista tiukasti, ja mäkin ajattelin puhua aiheesta, joka on mulle henkilökohtaisesti aika lailla vieras, eli viinasta. Mä oon nimittäin noin 17-vuotiaana lopettanut kokonaan alkoholin käytön, ja tää ei vitsi, se on ihan totta. Tässä alkoholilakiuudistuksessa on huomio kiinnittynyt ennen kaikkea siihen, että tästä lähtien marketeissa ja kioskeissa saa myydä myös nelosolutta ja myös vahvempia siidereitä ja noita lonkeroita. Mutta tässä alkoholilaissa on muutakin. Normeja puretaan ravintoloilta, mikä on hyvä juttu, mutta sitten on kaksi erityiskysymystä, joista myös ajattelin puhua. Ensimmäinen on niin sanottu etämyynti ja toinen on kysymys siitä, saako nuori huijata viinakaupan myyjää käyttämällä vääriä papereita. Moi! Moi taas! Se etämyynti tarkoittaa siis sitä, että joku suomalainen tilaa vaikkapa Italiasta viinejä ja tämä myyjä järjestää kuljetuksia ja maksaa verot. Miten tähän suhtaudutaan? Me tehdään nyt erittäin huonoa lainsäädäntöä. Nimittäin kysymys siitä, onko tämä etämyynti sallittua vai kiellettyä, jää itse asiassa auki. Eli perustelujen mukaan se on kiellettyä, pykälän mukaan sellaista pykälää ei siis ole, joka sen kieltäisi. Juristina mä olen kyllä sitä mieltä, että kun sitä ei ole kielletty pykälässä, ja kun keskeinen oikeusvaltion periaate on se legaliteettiperiaate, eli että laista pitää näkyä, mikä on kiellettyä ja kriminalisoitua, niin en usko, että tästä maasta löytyy tuomioistuinta, joka toteisi sen kielletyksi perusteluissa, kun on kielto, mutta pykälässä ei. Moi taas! Moi taas! Eli se kolmas juttu, mistä mun piti mainita, oli siis se, että hallitus esitti eduskunnalle, että jos henkilö, käytännössä nuori henkilö, liian nuori henkilö, väärillä papereilla hankkiakseen viinaa itselleen, ravintolasta, alkosta, huijaa tätä myyjää tai tarjoilijaa, niin se olisi kiellettyä ja rangaistavaa, eli siitä voisi saada sakot. No perustuslakivaliokunta lausunnossa mietti, että onko se oikein perustuslain mukaista, että Suomen eduskunta menisi tämmöisen kieltämään, aivan kummanen kannat. Ja lakivaliokunta taas totesi, että ei tämmöiselle ole yhteiskunnallista tarvetta ja ehdotti sosiaali- ja terveysvaliokunnalle, että tällaista ei kielletä. Ja sosiaali- ja terveysvaliokunta käsittämättömästä syystä juuri mitään perusteluiksi lausumatta päätyi siihen, että se ehdotti poistettavaksi sen säädöksen, jonka mukaan sä et saa väärillä papereilla esiintyä huijataksesi, hankkiaksesi itsellesi viinaa. Ja niinpä eduskunta tietysti yhtyi tänään sosiaali- ja terveysvaliokunnan kantaan tältä osin yksimielisesti. Eli lopputulos. Suomen hallitus esitti Suomen eduskunnalle, että nuori ei saa, siis alaikäinen, väärillä papereilla huijatakseen hankkia itselleen viinaa. Ja Suomen eduskunta päätti, että kyllä saa. Se ei ole kiellettyä. Musta se on aivan torvipäätös. Mä en voi ymmärtää tällaista, mutta tässä mä oonkin varmaan hirveä vanha-aikainen ja vanhan liiton mies. Ei muuta. Tällä kertaa puhuttiin viinasta. Moi! Tää.